Arixin Ice Patch on uusi lihasten kiputilojen lievittämiseen kehitetty kylmähoitotuote. Tahraamaton laastari soveltuu revähdyksien, lihas- ja nivelkipujen sekä mustelmien hoitoon. Ice Patch on helppo kiinnittää ja se lievittää kipua välittömästi. Se on turvallinen, suomalainen lääkeaineeton vaihtoehto kivun hoitoon. Ice Patchia käyttävät niin huippu-urheilijat kuin päätetyötä tekevät hartia- ja niskasärryistä kärsivät. Kun haluat pitkäkestoisen helpotuksen kipuun, Arixin Ice Patch on tehokas apu. Kysy lisää lähimmästä apteekista tai luontaistuotekaupasta. www.arixin.fi